Se on uni. Järvi välähtää läpi koivikon. Tie vääntyy kuin kasvot. Uni se on. Se on harhaa. Mies, joka kaataa tulvan. Usvainen luuranko silta, missä purot kohtaavat. Toinen kirkas kuin lapsen kyynel. Toinen ruskea verta revityn suon. Metsä seisoo kuin muuri, sipisevä väkijoukko. Silloin käteen ilmestyy ruukku, sysi multaa, pieni värisevä kukka, sellainen sinioranssi, vihermustat sahalaita lehdet. Näen taivaalla huoneen, kirkkaasti valaistun laboratorion. Valkoiset seinät, valkeaa hiusta. Näytöillä juoksevat numerojonot. Katson sateeksi särkyvää lasia, hopeisia unisotilaita, laukauksia. Näen lattian kiehuvan. Lasilaatikon puolillaan höyryäviä silmiä. Metsä rämpii lähemmäs, likistyy, oksiaan villisti heilutellen. Solmivat juuret toisiinsa, sukupuut. Olen niin kevyt, näen hymyjä pilvissä, valokuvia. Ojat kaivautuvat, hiekka vyöryy murskepäin, asettuen kuin matto. Saapuu tie luokseni. Tuo naisen, joka pyyhkii pilvirähmät silmälaseistaan. Pidit hän varjoissa, annoit hän vettä. Pidit hän kuin pienokaista, sylissä ensi kertaa. Muistatko? Kuinka ajatukset vallattomina lensivät, ja sinulla oli tehtävä. Se on unta kaikki, vellova sänky, koskien pärskeet, herätä tikkana kelloon, värit ja kasteet, tulla toimeen. Pärjätä. Kulkea sykkivällä kadulla, kun valohunnut tanssivat iltaan. Helmet otsalla, poskillamme. Väsyä tai katketa. Kuihtua. Unta se kaikki on.